Takanaan toinen täysistuntoviikko Strasbourgissa tänä vuonna. Parlamentti on tehnyt päätöksiä, jotka ovat koskettaneet liikenneturvallisuutta linja-autokuljetusten osalta. On tehty päätöksiä lääkeväärennyksiä vastaan ja yritetty koordinoida jäsenmaiden eläkekäytäntöjä. Unkarin media lakia koskeva julkilausuma jätettiin pöydälle. Parlamentti haluaa siis kunnioittaa puheenjohtajamaan omaa aloitteellisuutta, korjata omaa lainsäädäntöä, ihmisoikeuksia ja median vapautta kunnioittain. Valiokunta työskentelyssä työn alla on ollut sisämarkkinapaketti, jossa olen 1/3 osalta oman ryhmäni edustaja. Haluan itse painottaa sitä, että hallinto ei saisi kasvaa. Meidän pitäisi pitää kiinni matalan profiilin hallinnossa ja pitää huoli siitä, että lainsäädäntö pannaan toimeen ajallaan kaikissa jäsenmaissa. Sisämarkkinoiden toimintaan liittyy myös se, että työntekijät ja työntekijäjärjestöt ja muut intressiryhmät otetaan huomioon ja heilläkin on, pitää olla mahdollisuus osallistua yhteiseen keskusteluun ja avoimeen hallintoon. Viime viikolla Senegalin Dakarissa kokoontui sosiaalifoorumi. Se perustettiin 10 vuotta sitten Davosin talousfoorumin vastapainoksi. Ja siellä minua oli edustamassa yksi avustajistani. Samaan aikaan kokoontui myös vapautuksen teologian foorumi. Nuo foorumit ovat nimenomaan keskustelufoorumeita ja ajattelen, että Suomessakin tarvittaisiin erityisesti tänä keväänä, vaalikeväänä, sellaista uutta keskustelukulttuuria, jossa perustellaan kantoja, miksi pitäisi toimia näin ja mitä varten tulisi toimia niin ja niin. Että emme keskity vain omaan maahamme, vaan otamme Euroopan kokonaisuuden mukaan, mutta myös globaalit puitteet. Asetelma ei saa olla niin, että olemme puolesta ja vastaan, eikä niin, että ei ole kuin yksi vaihtoehto. Vaihtoehtoja pitää olla useampia, ja kun niitä punnitaan, löytyy varmasti se paras vaihtoehto. Arkipäivän politiikasta täällä tulee seurattua kansainvälistä lehdistöä. Oli mielenkiintoista huomata, että Italian pääministerin tuomitsi oikeuden eteen naistuomari. Ja tulevassa tuomioistuimessa tuomarikollegio koostuu 3 naisesta. Eli ei ystävämme Berlusconi pääse naisista eroon oikeudenkaan edessä. Mutta jatketaan yhdessä työtä, kiitän palautteesta ja yritetään tehdä parhaamme.